Terve, mä oon Antti Kasanen Easy työllisyyspalveluista ja meillä on paikkoja auki suomen kielen kouluttajaksi Helsingissä ja Espoossa. Ja tässä on lyhyesti mitä me tarjotaan ja millainen firma me ollaan. Eli meillä on nyt Helsingissä ja Espoossa, Otaniemessä, Pasilassa ja Pitäjänmäessä on meidän toimipisteet ja ollaan kasvettu tässä vuosien saatossa suurimmaksi yksityiseksi kotoutumiskouluttajaksi ja tarjotaan paikkoja suomen kielen opettajan tehtäviin. Tuossa on vähän mitä me tarjotaan työsuhteen sisällä. En nyt lähde noita tuossa erikseen lukemaan ääneen, mutta ollaan erittäin tyytyväisiä siihen, että meillä viihdytään tosi hyvin töissä. Tarjotaan hyvät puitteet, meillä on loistavat esihenkilöt hommissa. Ehkä sen voisi sanoa, että se tausta on aina meillä kouluttajana ja valmentajana, eli tiedetään se arki, tehdään aina järkevästi ne asiat ja meillä on hyvä tämmöinen pedagoginen vapaus, että pystyy muun muassa valitsemaan, mitkä oppikirjat on omassa ryhmässä käytössä ja niin poispäin. Eli loistava, hyvä työpaikka olisi tarjolla ja tuossa on vielä meistä yrityksenä, eli ollaan oltu Easy valmennuskeskus, Easy työllisyyspalvelut tässä viimeiset 2 vuotta. Sitä ennen oltiin valmennuskeskus, eli perheyhtiö, joka on yli 40 vuotta toiminut. Ja meille aina keskiössä on se, että henkilöstön tyytyväisyys. Ja ollaan erittäin ylpeitä siitä, että millaisia lukemia me saadaan meidän henkilöstön tyytyväisyystutkimuksissa. Ja tuossa on muutama nosto, että mitkä ne yleensä on, että työ on tosi merkityksellistä, hyvä yhteishenki ja loistavat esihenkilöt, joilta saa apua aina tarpeen vaatiessa. Eli meillä on hyvä tiimi Uudellamaalla, mutta vielä kaivataan suomen kielen kouluttajia, niin suosittelen hakemaan. Kiitos.